Opetusrahat sopivat algoritmilaskentaan, jos käytetään vain 10-järjestelmän mukaisia rahoja. 100 euron, 10 euron, 10 sentin ja 1 sentin rahoja sekä itse tehtyjä 1000 euron seteleitä. Tarina laskusta. Leirikoulua varten oli kerätty 734 euroa. Varausmaksu 131 euroa maksettiin. Kuinka paljon rahaa jäi jäljelle? Vähentäminen aloitetaan lukuyksiköittäin ykkösistä. Ensin eurot, sitten 10 eurot, sitten 100 eurot. Jäljelle jää 603 euroa.